Mä laitan nän kyllä nettisivuille. Onko Jenna kiva? Olisiko aika saavutus, en mä 7-vuotiaana vielä ajanut hevosella. Ihan vähän vaan. Nyt toiseen suuntaan, muuten te menette sinne. Hyvin se Jenna menee. Nyt ei muuta kuin annat sen kävelle, se kävelee suoraan sen loppumatkan. Oh. Nyt saat kehua vähän kavereillekin. Voi että minkä näköinen. Käännä Sanna sä se sinne, että saa sen sinne paikalle. Pitää heittää vähän lenkkiä. Ootat niin kauan, että Sanna saa sen paikalleen siihen. Noin. Hyvä.